Sinulle on tehty emättimen seinämän laskeumaleikkaus ja tässä videossa saat kotihoito-ohjeet leikkauksista toipumiseen. Sinulla on emättimessä haava, joka on ommeltu itsestään sulavin ompelein. Ompeleiden sulaminen voi kestää pitkään, jopa kuukausia. Mikäli ompeleet aiheuttavat ongelmia, kuten pistelyä yhdynnässä, niitä voidaan tarvittaessa lyhentää. Jälkivuodon kesto on yksilöllistä. Veristä jälkivuotoa voi esiintyä muutamasta päivästä useampaan viikkoon, minkä aikana tulee huolehtia hygieniasta erityisen hyvin. Tee alapesut vedellä ja vaihda sidettä aina WC-käyntien yhteydessä koko jälkivuodon ajan. Älä käytä tamponia tai kuukuppia infektioriskin vuoksi. Vältä uintia, kylpemistä ja yhdyntöjä jälkivuodon ajan kuitenkin vähintään 4 viikkoa. Suihkussa ja saunassa voit käydä normaalisti. Virtsaaminen saattaa tuntua erilaiselta leikkauksen jälkeen. Mahdollinen virtsankarkailu voi vähentyä, pysyä samana tai pahentua. Mikäli virtsankarkailua esiintyy häiritsevänä leikkauksen jälkeen, sitä voidaan arvioida tarvittaessa toipumisen jälkeen poliklinikalla. Mahdollista ummetusta tulee ehkäistä ja hoitaa hyvin ponnistelun välttämiseksi. Liikkuminen, kuitupitoinen ruokavalio ja riittävä nesteen nauttiminen ovat ensisijaisia keinoja ummetuksen ehkäisemiseksi. Tarvittaessa voit käyttää apteekista ilman reseptiä saatavia valmisteita vatsan toiminnan helpottamiseksi. Sairausloman pituus on yleensä 1 viikko. Kevyt kävely ja tavanomaiset kevyet kotiaskareet ovat sallittuja oman jaksamisen mukaan heti toimenpiteen jälkeen. Liikkeellä olo edistää myös toipumista. Istumista ei tarvitse välttää. Liikuntaa ja ponnistelua on syytä välttää sairausloman ajan. Hyvin raskaita ponnisteluja ja liikuntasuorituksia kannattaa välttää kuukauden ajan. Vältä sairausloman aikana myös toimintaa, joka kohdistaa painetta toimenpidealueelle. Tähän kuuluu esimerkiksi pyöräily, ratsastus ja satulatuolien käyttö. On tavallista, että toimenpidealue on leikkauksen jälkeen arka, mutta kivun ei kuulu estää normaaleja päivittäisiä toimintoja. Lievääkin kipua kannattaa hoitaa hyvin ja etenkin ensimmäisinä päivinä kipulääkkeitä kannattaa syödä säännöllisesti ja herkästi toipumisen edistämiseksi. Kipulääkkeenä käytetään tavallisesti peruskipulääkkeitä. Ibuprofeenia 3 kertaa päivässä ja parasetamolia 3 kertaa päivässä. Näitä voi käyttää myös samanaikaisesti. Saat tarvittaessa sairaalasta reseptin kipulääkkeisiin. Mikäli käytät paikallisestrogeenivalmisteita, voit jatkaa niiden käyttöä 2 viikon kuluttua leikkauksesta. Rutiininomaista jälkitarkastusta ei tarvita. Olethan yhteydessä, mikäli vuoto runsastuu tai jatkuu vielä 6 viikkoa leikkauksesta, sinulla esiintyy infektion merkkejä, et pärjää kivun kanssa kipulääkkeestä huolimatta, tai sinulla on virtsaamisvaikeuksia. Infektion merkkejä voivat olla pahanhajuinen vuoto, kuume tai kipu, johon kipulääkkeet eivät auta. Olethan kiireellisissä tilanteissa suoraan yhteydessä naisten klinikan päivystykseen. Kiireettömissä asioissa voit olla yhteydessä naisten klinikan naisten tautien poliklinikalle 6 kuukauden ajan ilman uutta lähetettä. Yhteystiedot löytyvät kirjallisesta kotihoito-ohjeesta ja HUSin verkkosivuilta.